Pronssikausi ajoittuu keskimäärin vuosille 2000–700 ennen ajanlaskun alkua, mutta käsittelemieni imperiumien asukkaat hallitsivat pronssin käytön tiettävästi jo aiemmin. Lähes kaikki käsittelemäni merkittävät imperiumit ja kulttuurit sijaitsivat Mesopotamian, eli karkeasti nykyisen Irakin alueella ja sen ympäristössä. Aluetta pidetään yleisesti sivilisaation kehtona, joten keskityn esittelemään alueelta 4 merkittävää muinaista sivilisaatiota. Nämä ovat Sumeria, Babylonia, Assyria sekä Kreetalla vallinnut minolainen kulttuuri. Eri kulttuurit ja imperiumit eivät olleet olemassa samaan aikaan, mutta kaikki vaikuttivat alueen ja ihmiskunnan kehitykseen huomattavalla tavalla. Sumeria koostui noin 12 kaupunkivaltiosta Mesopotamian jokien, Eufratin ja Tigrisin läheisyydessä. Suurimman osan ajasta kaupungit kilpailevat keskenään, eikä yhtä keskusjohtoista valtakuntaa ollut. Tosin aika ajoin eri kaupungit nousivat hallitsemaan muita, mutta käytännössä on mielekkäämpää puhua sumerilaisen kulttuurin valta-alueesta. Tyypillisesti kaupunkeja johti uskonnollinen eliitti, jonka päämies oli pappiskuningas, eli Ensi. Varhaisella dynastiakaudella 2900–2334 ennen ajanlaskun alkua pappiskuningaat vaihtuivat perinteisempiin kuninkaisiin, kuten nykyään termin käsitämme. Vuonna 2234 ennen ajanlaskun alkua Sargon akkadialainen perusti Akkadin valtakunnan, johon kuului myös muuta Mesopotamia Sumerin lisäksi. Merkittävimpiä sumerilaisia kaupunkeja olivat muun muassa Eridu ja Uruk, joista jälkimmäinen on tiettävästi maailman vanhin kaupunki. Sumerilaiset kaupungit ajoittuvat noin 4000–2000-luvuille ennen ajanlaskun alkua. Ensimmäisillä alueen asuttajilla oli tietoa esimerkiksi pyörästä sekä purjeveneistä, ja sumerilaiset olivat ensimmäisiä, jotka alkoivat sekoittamaan pronssia kuparista ja tinasta. Pronssi mahdollisti kestävämpien työkalujen ja aseiden valmistamisen verrattuna pehmeämpään kupariin. Sumerilaiset olivat myös pioneereja kastelujärjestelmien kehittämisessä. Sumerilaiset arvostivat kirjallisuutta ja taidetta, ja vanhin kirjallinen teos, Gilgamesin epokki, on perua heiltä. Vanhin tunnettu kirjoitusjärjestelmä on myös sumerilaista perua. Lisäksi sumerilaiset kehittivät 60-jakoisen tavan mitata aikaa, eli he jakoivat tunnin 60 minuuttiin ja minuutin 60 sekuntiin. Myös esimerkiksi nykyiset tähtikuvioihin perustuvat horoskoopit ovat perua sumerilaisesta astrologiasta. Sumerilaiset myös kehittivät ensimmäiset hevosvetoiset kärryt sotakäyttöön. Sumerilaisten aikakausi päättyi 1700-luvulla ennen ajanlaskun alkua elamilaisten ja amorilaisten vallatessa Sumerin. Babylon nousi kukoistukseen kuningas Hammurabin, joka hallitsi noin 1792–1750 ennen ajanlaskun alkua. Hammurabi valloitti Mesopotamian kaupunkivaltiot ja Babylonista, pääkaupunkista, tuli niin mahtava, että imperiumi nimettiin sen mukaan. Hammurabi hallitsi taidokkaalla diplomatialla sekä kuuluisalla kivenhakatulla lainsäädännöllä, joka tunnetaan Hammurabin lakina. Suuri osa Babylonin sivistyksestä oli perua sumerilaisilta, jotka olivat ennen hallinneet Mesopotamiaa. Babylon oli tuohon aikaan maailman suurin kaupunki noin 100 000 asukkaallaan. Se oli merkittävä poliittinen ja uskonnollinen keskus kaupankäynnin lisäksi. Babylonissa sijaitsi antiikin kirjoitusten mukaan myös myyttiset roikkuvat puutarhat, jotka olivat yksi antiikin 7 ihmeestä. Ne olivat kuitenkin persialaisten rakentamat paljon muinaisen Babylonian imperiumin romahtamisen jälkeen. Hammurabin luoma imperiumi romahti pian hänen kuolemansa jälkeen, mutta Babylon säilytti statuksensa merkittävänä kaupunkina eri hallitsijoiden valtakunnissa. Babylonia kuitenkin oli poliittisesti vahvimmillaan niin kutsutun uusbabylonialaisen valtakunnan aikana 600-luvulla ennen ajanlaskun alkua Nebukadressar toisen alaisuudessa,
ennen persialaisten valloitusta. Uusbabylonialainen valtakunta nousi Assyrian vallan jälkeen. Assyria on saanut nimensä Assurin kaupungista, joka oli merkittävä kauppapaikka. Kaupankäynnin avulla kaupunki vaurastui ja sillä oli resursseja laajentua. Assyria oli merkittävä sotilaallinen ja poliittinen voima muinaisessa Mesopotamiassa, ja laajimmillaan sen alueet ylettyivät nykypäivän Irakista Turkkiin ja Egyptiin. Assyria soti useasti muun muassa Egyptin faaroita vastaan. Assyrian laajeneminen perustui vaurauden lisäksi laajamittaiseen sotimiseen ja alueiden valloittamiseen. Assyrian historia voidaan jakaa vanhan valtakunnan, keskivaltakunnan ja Uus-Assyrian aikaan. Vanhan valtakunnan aikana assyrialaisilla oli käytössään raudassa valmistettuja aseita, jotka mahdollistivat laajenemissodat ympäröiviä valtakuntia vastaan. Assyrian alueet siirtyivät Babylonian alaisuuteen Hammurabin aikana. Hammurabin kuoltua valtakunta pyrki saamaan Assyria ympäröivät alueet takaisin, ja lopulta kuningas Adasi onnistui siinä. Tuolloin valtakunta ei kuitenkaan laajentunut alueellisesti enempää. Keskivaltakunnan aikana 1300–1000-luvuilla ennen ajanlaskun alkua Assyria laajensi taas alueitaan. Vallan vahvistamiseksi assyrialaiset tekivät useita väestönsiirtoja, joissa vallattujen alueiden asukkaiden tilalle tuotiin assyrialaisia. Väestönvaihdot olivat kuitenkin rauhanomaisia, sillä valtakunta tarvitsi osaavaa työvoimaa ja kapinointia haluttiin minimoida. Uus-Assyrian valtakunta näki assyrialaisen vallan huipussaan. 800–600-luvuilla ennen ajanlaskun alkua assyrialaiset valloittivat muun muassa Israelin, Juudan ja Egyptin. Tuolloin assyrialaisilla oli vakiintunut rauta-aseiden raaka-aineena ja heidän armeijansa olivat erittäin tehokkaita. Ei siis ole ihme, että Uus-Assyria oli suurin käsittelemistäni valtakunnista. Vuonna 612 ennen ajanlaskun alkua Assyrian liittoutuneet viholliset kuitenkin tuhosivat silloisen pääkaupungin Nineven ja sitä seuraavina vuosina useita muita assyrialaisia kaupunkeja. Tuohon aikaan voidaan ajoittaa Assyrian valtakunnan loppuminen. On huomionarvoista, että kaikki Mesopotamian muinaiset valtakunnat perustuivat aina edeltävien valtakuntien osaamiseen ja kulttuuriin, johon jokainen uusi valtakunta toi jotain lisää. Siksi Sumerin kulttuuria ja alueita voidaankin pitää merkittävimpänä kaikesta, sillä se loi pohjan kaikelle sitä seuranneelle. Kreetalla 2000-luvulla ennen ajanlaskun alkua vallitsi minolainen kulttuuri, jota pidetään ensimmäisenä edistyksellisenä eurooppalaisena kulttuurina. Minolaiset hallitsivat mestarillisesti muun muassa kirjoittamisen, maalaamisen sekä erilaiset käsityöt, kuten saven valamisen. Minolaiset olivat ensisijaisesti kauppiaita, jotka kävivät ahkerasti kauppaa ympäröivien kansojen kanssa. He veivät muun muassa puuta, oliiviöljyä ja värjäysaineita. Heidän tuontinsa koostui esimerkiksi metalleista, norsulluusta ja arvokkaista kivistä. Tuonti tuki hienostunutta ja prameaa kulttuuria. Suuri osa raunioista on suurten palatsien jäänteitä, joissa tuota kulttuuria harjoitettiin. Löydetyissä minolaisissa raunioissa ei ole merkkejä muureista, joten tutkijat ovat päätelleet, että elo saarella oli pääosin rauhallista. Toisaalta jäänteitä aseista ja muun muassa vartiotorneista on löytynyt, joten arvellaan, että vähintään kauppareittejä uhkaavia rikollisia vastaan on varustauduttu ja mahdollisesti otettu yhteen niiden kanssa. Kauppiaina ja saarella asuvana kansana minolaiset olivat myös taitavia merenkulkijoita, jotka olivat tiiviissä yhteydessä ympäröiviin valtakuntiin. Minolainen kulttuuri romahti noin 1450 ennen ajanlaskun alkua, luultavasti maanjäristysten ja muiden katastrofien runnellessa Kreetan saarta. Kiitos katsomisesta ja kuuntelemisesta. Mikäli pidit videosta, pistäthän kanavan tilaukseen ja paina tykkää-nappia. Myös aiheehdotuksia otan mielelläni vastaan. Kanavani aiheet pyörivät historian, yhteiskunnan ja filosofian ympärillä, joten jos olet kiinnostunut niistä, on kanavani juuri oikea paikka sinulle.
Teen videoita puhtaasti harrastepohjalta ja mielenkiinnon vuoksi, joten sisältö on hyvin helposti lähestyttävää.